pelottavia illuusia. On pieni keltainen pallo. Leluaurinko. Mä pyörittelen sitä mun käsissä. Mä pirnistelen sen kanssa. Sillä on ystävälliset kasvot aluksi. Mut äkkiä pallo alkaa homehtua. Home lähtee leviään sen kasvojen takaa. Ja vähältä pallo muuttuu harmaa vihreäksi. Mä viskaan sen pois mun kädestä. Mä haluan, että home lähtee leviään mun iholle. Mun pelottavi hallut on Pelle Hermannin keppi. En tiedä tarvitseeko tätä selittäessä. Keppi hyppii. Pomppii mun sängin yläpuolella. Ja kaikista pahinta on, kun tajuaa. Tajuaa, että jokin on siellä, missä se ei voi olla. Sä voit yrittää järkeillä ittees ulos tästä, mutta sä et koskaan pysty siihen. Sä tiedät olevas suljetussa huoneessa ja sä yrität piirtää itsellesi soven seinän. Ja jos sä oot kuvataiteilija, sä pystyt maalaamaan niin uskottava, niin todellisen oven, että kuka tahansa muu pystyy kulkemaan siitä. Ja sä katoat vierestä, kun ne kulkee sisään ja ulos. Sä voit vaan odottaa, että ovesta kulkee niin tuttu ihminen, että sä voit varmaksi sanoa, että se on todellinen. Tää on taikurin tragedia.